nopea. Vittu, antakaa mulle luulit, mä lähden viemään pessiin. Ole sulla Mutta mä tuun just Turkista, niin pääsee hyvin. No jos te tuutte tänne, niin laittakaa. Mä laitan kyllä vittu Spider-Man päälle. Meekeri. Siis se on oikeesti hyvää vielä face-checkkaamaankin. Freestyler. Mä voin Voittaa siinä, mutta hyvä. Straight from the top of my dome. Freestyler. Rockamaka flow. Stereo with the freestyler. Flow on Celine Dion. Kamaka Million. If you came down doing, I paid the money over you. We're not a lolly. En mä nyt. Tuun kooppiin, jos pelaa ruuhun. Opin tänään, että Hei kaikki, tervetuloa mun laboratoriotutoriaaliin. Tänään mä näytän teille kuinka tehdään 3000 scrappia tunnin sisään. Tää on optimaalisin rusti farmi tutoriaali, mikä on. Okei, seuratkaa mua. Tänne spavnaa MP5 lattialle, joka on yksi pelin parhaimmista aseista. MP5 on tosi nopea ampuva konepistooli. Onko se vittu Snowy vai? Onko se Snowy vai vittu? No oli kyllä toi... Auttakaa mua. Olveri vivalle. Mä lähden kohta kylpyyn, jos emme rooma. Open Gangnam Style. Gangnam Style.